Ja oikein mukavaa päivää kaikille sinne vastaanottimien äärelle. Tämä on Scandinavian Hunks podcast jälleen kerran ja tänään mulla on vieraana Nikita. Morjesta. Morjesta sinne. Mitä ukko? Kaikki jees, kaikki jees. Hyvä meininki. Mitä on viime päivät pitänyt sisällään? Onko ollut mitään spessua? Eipä tässä mitään, että perusarkeita seletään, treenaillaan, käydään duunissa ja sitä samaa. Same shit, different day. Juuri näin. All right. No mennään sitten kuule ihan suoraan asiaan, eli kerro mulle, että, tai kerro meidän yleisölle, että miten lahtelaisesta jääkiekkoilijasta tuli Hankstanssia? No, se on en olisi ikinä itsekään arvannut sitä, mutta tosiaan jo nuoresta pojasta asti kiekkoa pelannut ja ihan niin kuin suht korkealle asti, puoliammattilaiseksi asti, mutta sitten tuli pieniä loukkaantumisia ja sen jälkeen sitten rupesi toi kuntosaliharrastus kiinnostamaan. Ja siellä sitten tapasin sellaisia ihmisiä, ketkä niin kuin oli Hanksien yhteydessä ja oli Hankseissa niin kuin jo mukana. Muistatko vielä, että mikä vuosi oli silloin? Siitä on vissiin jonkin verran aikaa. Joo, 2006 mä aloitin käymään niin kuin salilla ja siellä mä tutustuin sitten Joeliin. Siinä 2007 ehkä. Ja siinä oli aikaisemmin toinen tanssiryhmä, semmoinen kuin Vape Dancers oli siinä. Ja menin siihen mukaan ja muutamia keikkoja, mutta sitten se homma vähän niin kuin kariutui siinä heti alussa. Ja tuo Joeli oli siinä vaiheessa myös siinä toisessa ryhmässä ja se lähti sitten tuohon, tuli tänne Maunon kelkkaa tänne Hankseihin ja sitten se soitteli perään, että kiinnostaako tulla treenaamaan ja katsomaan mikä meininki. Mä asun Lahdessa ja mulla on vielä armeijaika käyty silloin ja se oli 2008 maaliskuu, kun mä lähdin mukaan tänne näin ja sitten siinä reenailtiin ja siinä oli meitä oli pikkasen enemmän ja sitten minä ja Joeli päästiin ryhmään mukaan ja heti. Oliko teilläkin joku sellainen karsintasysteemi? Meillä oli karsinta joo, että meillä oli treeniringissä, olisiko ollut 5 kaveria ollut joo. Silloin ja minä ja Joeli sitten päästiin remmiin mukaan ja kesäkuussa 2018 tehtiin ensimmäiset keikat ja sitten sen jälkeen mä lähdinkin armeijaan 2008 heinäkuussa. Mä kerkesin pari keikkaa tehdä sitten ja sitten olikin armeija. Ja no kyllä siinä aika hyvin armeijankin puitteissa pystyi viikonloppuisin tekemään muutamia keikkoja aina sitten. Et joo. 2009 kun tuli vuosi, mä kävin puolessa vuodessa sen armeijan ja pääsin tammikuun alussa pois ja heti tammikuun 10. päivä 2009 muutin Helsinkiin. Ja, eli muutama viikko sen jälkeen kun mä kotiuduin ja siitähän sitten lähti aktiiviura. Ruvettiin niin kuin painaa keikkaa no, siinä on, joo, kunnolla. Silloin painettiin ihan kunnolla sen jälkeen, että varmaan semmoinen 6-7 vuotta vedettiin ihan joka viikolla. Joo. No tästä onkin hyvä kysyä seuraava kysymys, että miten sä koet, että sun elämä muuttui tämän Hanksiin liittymisen myötä? No sanotaanko sille, että paljon hyviä ystäviä, paljon hyviä tyyppejä ja se on se ehkä se suuri juttu siinä, että kyllä tässä ryhmässä, että vaikka nyt en ollut niin aktiivisena muutamaan vuoteen ollut mukana nyt, niin kyllä silti kaikki karjut, kenen on tutustunut, niin on todella hyviä ystäviä myös niin kuin tämän homman ulkopuolellakin. Että se on. Sehän asia ei varmaan itse asiassa muuttunut mihinkään, että olit edelleenkin aika tavoiteltu poikamies, koska mulla on sisäpiirin tietoa, että aha, olit kuulemma jo Lahdessa hyvin suosittu naisten keskuudessa. Mulla on ihan paikalliselta henkilöltä tämmöistä niinku historiaa, joka on ollut samalla yläasteella sun kanssa. Voi lue. No harmi, ei mulle kukaan kertonut sitä. Joo, niin kuin tuossa mainittiinkin, niin oot ollut ryhmässä monia vuosia ja yksi tämän niin kuin kokoonpanon vanhimmista jäsenistä, niin mikä sulla on pitänyt sen innon ja halun niin kuin olla tässä niin pitkään mukana ja edelleen, että et ole niin kuin jättäytynyt pois? Kuten moni muu on kuitenkin tehnyt tässä vuosien varrella. Niin, no mä itse jotenkin koen sopivani tähän porukkaan ja niin kuin mä sanoin just, että tosi hyviä tyyppejä, että vaikka välillä on vaikeeta ja on ollut, niin kuin meillä kaikilla aina on, niin kyllä aina niin kuin tukea ja jeesiä ja semmoista niin kuin todella hyvä henki. Ja kaikki on niin kuin todella mahtavia tyyppejä tässä ryhmässä. Että on niin kuin ilo, niin kuin tosi iso ilo, että on tavannut ja heidän kanssa päässyt tekemään todella makeita juttuja tässä sanotaan, että viimeisen 12 vuoden aikana, mitä suunnilleen on pyörinyt jo.
Itelläkin on itse asiassa teikäläisiä tässä ryhmässä siinä mielessä ainutlaatuinen suhde, että sä oot niin kuin mun ensimmäinen kontakti tähän ryhmään. Et mä muistan silloin samana vuonna, kun niin kuin oli se, että haettiin ryhmää uusia jäseniä, niin mä eksyin, olin viihteellä ja eksyin erottajanaittiin ja sait sää ovella. Mä näytin sulle ihan innossa jotain kuvaa, että mä oon hakenut hankseet. Voitko sanoa rehellisesti, että riittääkö tämä kondissi? Joo, muista. Kyllä toi riittää, toi on okei, okay, hyvä. Sitten mä olin hirveän itsevarmuus, jes, Nikitana ainakin näytti vihreitä valoa. Että. Joo. Mut joo. Muistan kyllä, joo, kävitsin kyllä. Sen. Ja sen jälkeen mekin ollaan tutustuttu aika hyvin, että ollaan käyty ulkomaillakin reissaamassa. Kyllä, Ja sitten on yhdessä tehty keikkaa kanssa. Kyllä, että nämä on just tällaisia asioita, mitkä auttaa jaksamaan eteenpäin. Tämmönen, tulee jengin kanssa toimeen ja hyvä meininki, hauskaa, ja sehän se on se, tässä se tärkein homma. Kyllä, ja tuossa kun itse asiassa tuli keikat jo puheeksikin, niin vakio kysymys, kerro yksi tai useampi ikimuistoinen keikkamuisto. Niitä on paljon, mutta aina siis mahtavampi juttu, mitkä niin kuin säännöllisesti oli, niin tehtiin pohjoisen rundeja, hiihtokeskukset, ne on ollut ihan mahtavia. Ehkä suurin, mikä mulle jää mieleen, on Tampereen liikkojenlenkki, kun oli, olisiko siellä ollut 13 000 katsojaa silloin. Oho. Siellä oli kova meininki silloin, että vedettiin päiväsaikaa ja se oli kyllä aikamoinen fiilis mennä lavalle. Jännittikö pikkusen? No, kyllä siinä kaikki vähän jännitti, että ei meillä välttämättä ihan 13 000 ihmistä nyt ihan joka viikonloppua. Okei, 13 000. On se jäätävä määrä. Niin, yökerhoissa esiintyy suurimmaksi osaksi, mutta se oli kova setti. Et kyllä siinä niin kuin vähän meni kananlihalle, että katsoi, että nyt sain, mutta kyllä sen ihan uskomaton fiilis. Muistatko siitä päivästä muutakin, että mitä sitten kun oli keikka vedetty, lähdettiinkö bailaamaan, no, vai se oli tilaa keikka vielä jossain muualla? Se oli siinä mielessä hauska setti, että vedettiin eka 13 000 ihmiselle Tampereella ja sitten me paineltiin siitä pohjoiseen, mä en muista mikä paikka se oli, mutta kuitenkin niin vähän pienempää kuppilaa. Ja niin se on aikamoinen kontrasti, joo, miten voi paluu maan pinnalle. Niin, meininki oli hyvä sielläkin, ei siinä ole sitä, mutta se, että miten voi olla kyllä. Ymmärrän samana päivänä, että sä oot siellä ja sit sä oot yhtäkkiä siellä, että kun se vaihtuu se mesta. Mutta ihan mahtavista. Moni ulkomaan keikka, ollaan Virossa oltu, heitetty isoille klubeille ja Sloveniat, Espanjassa ollaan oltu. Mitäs näitä on? Et kyllä noin ulkomaan reistun kanssa ollut ihan mahtavia. Et todella hyvin ottanut ihmiset meitä vastaan siellä. Ja sielläkin on ollut salit ja baarit ja yökerhot ihan turvoksissa. Et. Joo, moni muukin niin kuin pitkäaikainen jäsen on just tuonut esille noin ulkomaan keikat, että on ollut kovia. Et. Joo. Toivottavasti jonain päivänä pääsis itsekin kokemaan vielä sen. Uskon kyllä, näitä tulee. Joo. Teet varmaan Hankseen ohella myös muitakin duuneja, niin mikä se on sun tämmönen toinen ammatti? Joo, mä ihan 18-vuotiaasta asti tehnyt järjestyksenvalvoja hommia yökerhoissa lähinnä. Ja aikaisemmin mä tein niitä pikkasen vähemmän, mutta tosiaan nyt on ollut vähän vähemmän keikkaa, enemmän tehnyt just näitä JV-hommia. 2014 kaverin kanssa perustettiin yritys, toi turvallisuusalayritys, missä keskitytään lähinnä järjestyksen valvontaa yökerhoissa ja tapahtumissa. Ja niitä on pääsääntöisesti nyt tehnyt tälläkin hetkellä. Ja sitten tuossa vuosi sitten mä kävin tuossa poliisikoulun ja kävin lisäammat itselleni hommaamassa, että mä koulutan järjestyksen valvoja ja sitten voimankäytön kouluttaja, eli käytännössä koulutan myös kaikki nämä, mitä vartijoille ja järkkäreillä on nämä käsiraudat, kaasusumuttimet, teleskooppipatukat. Eli mulla on aina ollut siis kiinnostus tuohon turvallisuusalaan, eikä ole silleen mitään muuta kiinnostusta. Ja varmaan yrittäjyyteenkin sitten. Joo, ollut kyllä. Semikunnianhimoinen, täytynyt laajentaa just tuolla. Kyllä, että se on just se, että mitä mä tällä hetkellä haluan ton JV-homman ohella tehdä, just noita koulutushommia, että kouluttaa järkkäreitä ja niille sitten ne kaikki vempaimet siihen vyölle sitten. Minkälaista portsarihommaa on sun näkökulmasta? Oon itse asiassa itsekin entinen ovi. Sä oot, joo, kyllä. Kyllähän se siis sanotaan sillä, että se miksi mä tykkään siitä niin paljon on se, että ensinnäkin mä tykkään nukkua. Mä tykkään nukkua ja mä oon aina valvonut. Se menee siinä mielessä hyvin. Sitten jokainen päivä on erilainen. Eli se ei ole sitä, että sä menet 8 officelle, vastailet meileihin 8 tuntia, lähet himaa. Siihen mä en pysty. Et kyllä mä niinku haluan tehdä semmoista, olla niinku asiakaspalveluduunissa, nähdä ihmisiä ja
tilanteet on erilaisia, että siinä on se oma jännitys sitten. Että jokainen portsari muistaa aivan takuvarmasti ensimmäisen ovivuoronsa. Missä oli sulla eka ovikeikka? No mä muistan tosi hyvin. Se oli Lahdessa, semmoinen alue kuin Möysä, ja siellä oli ravintola Sulka. Joo. Se oli just vielä, taisi olla viimeinen vuoro. Se oli 2006 syksyllä, kun mä tein vielä sen viikonlopun sille, että sai polttaa röökiä sisällä. Sen mä muistan siitä hyvin. Ja sitten seuraavana viikonloppuna se menikin siihen, että tuli se laki, että röökin poltto loppuu. Joo. Onneksi. Kyllä. Mä tein onneksi. Mun oma ensimmäinen ovivuoro oli, mä olin just päässyt armeijasta vuonna 2011. Se oli Kalliossa ja 10 minuuttia oli kulunut, niin oli ensimmäinen matsi. Joo. Mä olin, että tämähän on mielenkiintoista hommaa. Mutta se oli nuorelle wannabe kova jätkällä, niin se oli siisti juttu, että pääsi painimaan. Joo, joo, se on. Mut joo, ne oli niitä aikoja. Minkälainen on tällä hetkellä sun suhde muihin ryhmän jäseniin, että pidätkö tiiviisti yhteyttä ihan niinku keikkojen ulkopuolellakin? Ja kyllä mä esimerkiksi toi Salmisen Rikukin, niin hänen kanssa me työskennellään viikonloppuisin. Se on niin hommissa tuossa meidän kuppilassa, missä me viikonloppuisin tehdään hommi, niin siinä niinku häntä rupesi kiinnostamaan kanssa nämä hommat, ja sitten mä sanoin, että lähden mukaan. Rikuhan on ihan Vanha judoka ja todella mukava ja asiakaspalvelualtis kundi, niin se lähti mukaan siihen sitten. Et sen kanssa ja sitten taas koki Janin kanssa käydään lounastelemassa monesti tuossa viikolla, aina kun keretään duuneiltaan. Ja Matiakselle laitan ne välillä viestiä. Väli se vastaa, väli se ei vastaa mitään. Et se on tosi kiireinen kaveri. Kyllä Riku on mun mielestä oikeanlainen henkilö tuohon hommaan niin kuin sinäkin, koska mun mielestä niin kuin portsarin pitää vähän niin kuin olla semmoinen tietynlainen rokkitähti myöskin. Kyllä. Et aikanaan silloin, kun oli itse ovella, niin mun pomoni motivoi, että se homma pitää mennä niin, että ne naiset tulee katsoa sua eikä sitä DJ:tä sinne ravintolaan. Kyllä. Sille, nykyään mä toki toivon, että se on toisin. Niin, niin kyllä. Joo. Se on. Mitäs tänä vuonna, onko mitään spesiaalisuunnitelmia tälle vuodelle, mitä aiot niinku tavoitella tai asettanut itsellesi tavoitteeksi? Kyllä meikä kovasti odottaa tätä 20-vuotisrundia, että päästään kundien kanssa, vanhojen ja uusien kanssa, vähän niin kuin tekemään yhdessä noita isompia keikkoja, mitä nyt näitä tuleekaan tässä näin sitten. Että se on se yksi juttu ja ei sitten matkustelua ja semmoista perus pysy terveenä ja ne on niitä tärkeimpiä. Mites perustreeni, ruokavalio, onks tarkka suunnitelma tällä hetkellä? Kyllä, niin kuin tuossa niin just ollaan ruvettu treenailla salihommaa enemmän, että mä aina tosi vaikea itselleen, kun välillä on niitä sesonkeja, kun pelataan kiekkoja sun muuta, niin silloin se vie aikaa enemmän. Ja nyt on taas tulee 20-vuotiskierto, että niin silloin yritetään vähän käydä tuolla salin puolella enemmän muokkaamassa kehoa sitten. Joo. Se on kanssa mua aina kiinnostanut. Sähän oot aika pitkä. Kuinka pitkä sä oot? 192. Niin, silleen niin kuin iso kundi, niin huomasiko silloin, kun rupesi opettelemaan tätä niin kuin hanks-hommaa, että on aika vaikeaa tanssia, kun on iso jätkä? No joo, mullahan oli silloin, kun mä opettelin, niin mä ajattelin, että eihän siinä muuta kuin vähän heiluu ja opettelee ulkoa. Silloin alussa ja mä ajattelin, että eihän noilla laskuilla tee mitään. Joo, en mäkään. Mä pidin niitä vaan, että se on joku Matiaksen. Opettajan oma juttu. Mutta siinä vaiheessa, kun mentiin sitten, kun peilin kautta reenattiin alussa ja opettelit ulkoa, niin onhan se helppo kopioida. Joo. Siinä vaiheessa, mutta sitten kun sä menit lavalle ja sitten on ihmiset, jotka aiheuttaa oman stressinsä, semmoisen adrenaliinin ja sitten sun kaveri onkin vieressä, mutta siinä ei olekaan sitä peiliä enää. Sitten tajusin, että hei, nyt ruvetaan opettelemaan muuten niitä laskuja sitten. Ja sitten kun se nopeasti hiffasi, että tämä on se tapa, miten se opetellaan. Kauan sun piti reenata ennen kuin pääsi vetämään ensimmäisen keikan, muistatko? Muistan, joo. Et maaliskuun alussa aloitettiin ja melkein heinäkuun alussa, kesäkuun lopussa vedettiin keikka. Et kyllä se 4 kuukautta meni, mutta olisi pitänyt mennä pidempään. Et kyllä se itsellä oli sen näköistä, että en tänä päivänä, jos tekisin tolleen, niin olisi valmis vielä menemään. Et kyllä mä niin kuin sanoisin, että jos sä lähdet nollista, mulla ei ole mitään tanssitausta ollut. Ei mullakaan muuta kuin klubeilla toki kävi paljon konemusa tapahtumissa heimassa. Kyllä, mutta sitten kun se pitää opetella se koreografia, siellä on 7-8 biisiä, mitä pitää vetää, niin kyllä se niin kuin puoli vuotta on mun mielestä semmoinen, minkä se vaatisi kaikille, kenelle ei ole taustaa. Toki sitten, jos sä oot jo tehnyt ja sä osaat laskut sun muut, niin sitten se menee
varmaan ole ihan pro-tyyppinen. Joo, siinä säästää just sen ekan puolen vuoden. Mäkin muistan, että eka puoli vuosi meni niin kuin sisäistää just se, että miten harjoitellaan taas. Kyllä. Ennen kuin voitiin mennä siihen, kyllä, mitä harjoitellaan. Että kyllä siinä pari vuotta menee, että saa sen itsevarmuuden, joo, niihin liikkeisiin sun muihin, että pari vuotta se vie aikaa sitten. Oliko sulla sitten ennen Hanks-uraa niin mitään tämmöistä esiintymistaustaa aiemmin? Ei kyllä ollut. Niin, että sä lähit aika silleen niin kuin urheilulinjalta, urheilijasta. Heittäytymismeiningillä. Että... Joo, joo, joo. Et kyllä kun tänne tuli ja tutustui porukkaan ja lähti mukaan muutamille laivakeikoille katsomaan, kun vanhat körmyt vetää siellä, niin kyllä siinä saa semmoinen, että kyllä mä haluan messissä tässä hommassa. Että se vaan tuli sitten, se iski semmoinen, että tämä on mun juttu. Jännittikö alussa niin kuin olla siellä yleisö edessä, koska se oli sitten sulle ihan uusi juttu? Kun ihan ei aiempaa, joo, ihan helvetisti. Kyllä se niin kuin on ihan uusi semmoinen juttu, että kun siihen menee, että... Et ei, niinku, muutenkin itse oli ennen sille, ettei mielellä yleisö eteen mene, mutta se niinku, rikottiin se oma mukavuus ja kuitenkin halusi olla siinä mukana ja halusi tehdä tätä hommaa, niin kyllä siinä oli omat haasteensa, että saisi jännityksen pois ja pystyi keskittymään siihen olennaiseen siihen. Joo, ja tämä on myös hyvä niinku, sellainen vaihtoehto podausuralle, että niinku, yksi mimmi joskus aikana mulle tokasi, että samahan se on, miten niitä lihaksia siellä esitellään, että jotkut tykkää mennä kehorakennuskilpailuun, mutta sitten voitaisi mennä tanssimaankin. Että kyllä. Kyllä. Tämä on myös hyvä vaihtoehto, että pitäkää mielessä, jos joku podari miettii vaikka tätä hommaa. Kyllä. niin, sitä piti vielä, niin, tuli vaan siis itsellä mieleen, että mulla itsellä oli se etu, että mulla oli esiintymistaustaa, että mulla ei tarvinnut siihen keskittyä, koska mulla oli ihan törkeä kova keskittyminen sitten taas niissä moveissa, että oli todella tahmeita, niin kuin, että mä en kyllä mennänyt millään oppia alkuun mitään. Kyllä se on haastavaa varmaan kaikille. Sitten jos olisi pitänyt vielä esiintyminenkin opetella, niin olisi varmaan mennyt siihen vielä yksi vuosi niin lisää. Kyllä. Haluatko loppuun vielä sanoa jotain, lähettää terveisiä faneille tai vanhemmille tai ihan kelle vaan, vaikka koko maailmalle? Mä lähetän koko maailmalle. Kaikille. Äitille, iskälle ensisijaisesti. Peace. Kiitos Nikita. Kiitoksia. Ja me nähdään seuraavassa jaksossa. Kiitos. Ladies, we're doing this for you. Just wave your hands.